Mikkelin Ravirata Oy tarjoaa elämyksiä ravihevosurheilun jännittävässä maailmassa. Viikoittain koet vauhdikkaita kilpailuja muun muassa Toto TV Ravien ja V75 Ravien merkeissä. Mikkelin Ravirata tarjoaa tasokkaat palvelut niin ravikilpailujen kuin vaikkapa yritystilaisuuksien tai messujen järjestämiseen. Kansainvälinen Saint Michel-kilpailu tuo värikkäitä kilpailupersoonia maailmanennätysradallemme kilpailemaan suurista palkintopoteista. Nykyaikainen 280-paikkainen tilausravintola A-oikeuksineen sopii juhlatilaksi isommallekin porukalle. Istumakatsomoon mahtuu noin 600 henkeä, vaikkapa rock-konserttia kuuntelemaan, ja mikä olisi mukavampi tapa lisätä oman yrityksensä tunnettavuutta kuin omien nimikkoravien tai lähdön järjestäminen. Suurmestaruusajo ravataan vuosittain Mikkelin raviradalla heinäkuun toisena viikonloppuna kansainvälisissä Saint Michel-raveissa. Ota yhteyttä! Mikkelinravirata.fi